Tämä levada on jatkoa videolle, jossa kerroin tämän levadan osuudesta välillä Capo Girao – Boa Morte. Heti liikenneympyrän jälkeen löytyy jonkin verran parkkitilaa. Boa Mortesta Eira do Mouraon kylään on matkaa Levada do Nortella 3,5 kilometriä. Aikaisemmassa videossa vaellus Capo Giraolta päättyi tähän. Nyt jatkamme tien toiselta puolelta Eira do Mouraoon. Levada do Norte virtaa leveänä väylänä. Tällä kertaa levada oli lähes kuiva. Tämän päivän levadavaellukselle sattui hieman sumuinen ja tihkusateinen päivä. Polku oli kauttaaltaan kurainen. Vesisiltoja, joilla ohjataan rinteestä tuleva vesi hallitusti levadan yli, oli tuon tuostakin. Sumuista on maisema, mutta joskus näin. Tuolla alhaalla pitäisi näkyä Ribeira Bravan laakso ja sen pohjalla oleva urheilukenttä. Levadan varrella on muutama kallioon kaiverrettu luolan tyyppinen syvennys. Tuolla vastarinteellä tämä sama levada jatkaa kulkuaan.
Tuolla alhaalla on Levada Baikson alkulähde. Levada Baikso virtaa rinteessä tämän Levada Norten alapuolella. Saavuttaessa Eiradu Mouraoon sumu näyttäisi jonkin verran hälvenevän. Siellä se on, Eiradu Mouraon kylä. Tuolta näkyy 2500 askelmaa, jotka johdattavat kulkijan Ribera Bravan laaksoon. Jos jatkat kylään, tulet kylän aukiolle. Sieltä vasemmalta juuri ennen aukiota portaat alkavat. Tässä on kuva edelliseltä vuodelta. Vastakkaisella jyrkällä rinteellä on mutkittelevat portaat Furnasin kylään. Niistä portaista olen tehnyt YouTube-sivuilleni oman videon.
Levada jatkuu tuosta tien toiselta puolen Espikaoon. Se onkin sitten jo vaativampi levada. Siitä enemmän toisessa videossa.